Moikka vaan täältä Arken seurakunnasta ja Jeesus perjantai ja Herttää Raamattu koulusta. Mun nimi on Katja ja viimeksi mä puhuin sulle vähän siitä, että miten Jumala valitsee ihmiset. Miten hän ei katso näihin inhimillisiin kykyihin, vaan oikeastaan hän katsoo meidän sydämme alttiuteen. Siitä, että oletko sä valmis antamaan Jumalalle sen sun oman pienen talentis, jonka Jumala voi siunata. Ja mä oikeastaan haluan jatkaa tästä samasta teemasta. Tiedätkö, että sä oot just Kristuksen kirje. Just sä voit loistaa Jumalan kirkkautta ympärillä oleville ihmisille. Sä et ehkä itse ymmärräkään sitä. Mutta se, että Jumala asuu sinussa, niin se kumpuaa sieltä sun sydämestä. Siitä on kirjoitettu täällä toisessa korintolaiskirjassa 3. luvussa. Ja tämä jatkuu, tämä ajatus näin, että kun me ollaan niitä Kristuksen suosituskirjeitä, niin sitten me voidaan niinku täydestä sydämestä luottaa Jumalaan. Kristuksen Jeesuksen kautta. Ja silloin sä oot antanut sen oman kykys Jumalalle. Sen oman pienen talentis Jumalalle. Täällä sanotaan näin 3. luvussa, 2. korintolaiskirjeessä ja 5. jakeesta eteenpäin. Ei niin, että meillä itsellämme olisi kykyä ajatella jotain, ikään kuin se tulisi meistä itsestämme, vaan se kyky, mikä meillä on Jumalasta, joka myös on tehnyt meidät kykenemmiksi olemaan uuden liiton palvelijoita. Ei kirjaimen, vaan hengen, sillä kirjain kuolettaa, mutta henki tekee eläväksi. Tämä sanankohta pätee oikeastaan joka tilanteessa sun elämässä. Sä voit ajatella, että kaikki ne kyvyt, osaatko sä leipoa, osaatko sä piirtää, osaatko sä soittaa, niin kun sä annat sen oman pienen taitos Jumalalle, Jumala voi siunata sen, Jumala voi enentää sen. Ja mulla on oikeastaan tästä semmonen oma henkilökohtainen pieni todistus. Mulla ei ole ajokorttia, olisin kyllä kovasti halunnut sen. Ja mä oon ollut autokoulussa ja se on viittavaille niin, että mä en sitä saanut. Ja kovalla treenaamisella mä olisin sen ehkä voinut saadakin, kuka tietää, mutta siihen mä en enää palaa, jolle Jumala erikseen sanoo, että sä voit mennä uudestaan autokouluun ja ajaa ajokortin. Mutta sitten kävi niin, että kun mä muutin omaan asuntoon, niin mulle hankittiin semmoinen suomeksi semmoinen sähkömopo. Ja sit mä oikeastaan vasta tajusin sen, että minkä takia mulla ei oo sitä ajokorttia. Koska mähän pääsin autokouluun ja mä suoritin kirjalliset ja kävin insit ja kaikki, että se jäi hyvin pienestä kiinni. Mutta se, miten vaikeeta mulla oli aluksi hallita sitä mopoa ja varsinkin se peruuttaminen oli ihan mahdotonta. Mulla oli yksi ystävä, joka yritti siinä mua auttaa ja se olikin oikeastaan hyvä, että niitä oli vain yksi ystävä, koska kovin monelta semmoisessa asiasta, mikä sun pitää itse sisäistää, niin ei voi ottaa niin kuin tietoja, informaatiota vastaan, vaan sun pitää itse
saada se taito sun sisääs. Ja sit sä huomaat, että näin se menee, sä oivallat sen. Se oli tällä kevät, kun mä sain sen mopon, ja se oli sitten yksi vapun päivä tai vapun aatto, kun me tuolla alakerrassa sitä harjoiteltiin ja peruutettiin ja mentiin ulos ja mentiin noita käytäviä edestakaisin, ja ajattelin, että tästä ei kerta kaikkiaan tule niinku yhtään mitään, että mä en opi tätä. Että mitenköhän mä pystyn täällä niinku itsenäisesti ajamaan. Mä tosin tiesin, että CP-vammaisella voi olla niinku havainnoinnissa jotain vikaa, että se voi vaan vaikutti siihen asiaan. Mä olin kaikissa asioissa, niin tässäkin, ollut aina niin aika päättäväinen. Ja mä kuitenkin halusin niinku yrittää. Mutta sitten vaikka mä olin koko päivä sitä niinku harjoiteltu, niin mä ajattelin, että mä en sitä niin kuin opi. Mut sitten mä sain juurikin tämän sananpaikan keskellä yötä. Että se kyky, mikä sinulla on, niin on olevan Jumalan. Se kyky ei tule meistä itsestämme, vaan se on olevan Jumalasta. Ja tiedätkö, kun mä seuraavana päivänä kerroin tätä niille ihmisille, jotka olin mua niinku auttanut, niin se niinku vahvisti mua tässä prosessissa. Mä tajusin, että Jumala on tässä mukana, kun mä opettelen ajamaan tuolla mopolla. Ja usko tai älä, niin tänä päivänä mä osaan ajaa sillä mopolla ihan niin hyvin, että mä pärjään sillä ihan itsenäisesti. Joo, että mä haluan rohkaista sua tänään, että jos sulla on joku kyky ja sä epäröit sen kanssa tai sä pidät sitä jotenkin piilossa vakaan alla, niin ojenna se niin kuin Jumalan puoleen ja niin kuin ota rohkeasti askelia sille. Aloita, jos sä oot hankkinut vaikka vesivärit, niin aloita maalaaminen. Aloita se päiväkirjan kirjoittaminen. Sä oot miettinyt, että pitäisikö sun kirjoittaa kirjoja, pitäisikö sun kirjoittaa runoja. Tartu siihen kynään ja ala pistämään niitä paperille niitä ajatuksia. Isä, kiitos siitä, että sä haluat tänä päivänä siunata oikein näitä kaikkia luovuuden siemeniä jokaisessa kuulijassa, jokaisessa katsojassa. Ja kiitos siitä, että me saadaan vaan kiittää, että kaikki se kyky, mikä meillä on, niin se tulee sinulta, Jeesuksen nimessä. Ja jos sulla on jotakin rukousaiheita, niin sä voit antaa ne semmoiseen osoitteeseen laittaa kuin info@arken.org. Siunasta sun päivää.